Kelappu sisään. Nollataan mittari. Ja lähdetään matkaan jyrkkää alamäkeä pitkin. Täällä on meillä katutyö menossa ja tie kyllä sen näköinen. Laitetaan auto käyntiin täältä. Täällä on virta-avain. Niin, ja auto käynnissä. Akut näyttää olevan täysissä tolpissa. Auto on seissyt päivän tässä 2 ajamattomana ja latauksessa. Ja nyt pitäisi ajaa sellainen 20-25 kilometriä venesatamaan. Tää on todella hauska matka tiedossa. Laitetaan 2 päälle täältä ja ruvetaan varovasti ajaa tätä mäkeä tästä, ettei noin kivi osu, kun on katepillarit ovat kaivaneet tosta rinteestä. No niin, ja matka alkaa. Auto on täynnä veneen runkoputkia. Tää on tosi kätevä tässä suhteessa. Tähän mahtuu tavaraakin aika reippaasti. Ei oo sellainen minisähköauto. Lähdetään tästä ajamaan. Ajetaan tuosta Vaajakosken keskustan kautta. Kierroksia on riittävästi, aika optimitilanne, kaikki on vihreitä. Tässä ajetaan jo vähän reilumpaa nopeutta. Jos ladataan samalla akkuja, nimittäin tämähän lataa akkuja alamäessä. Tuolta mittarista näyttää tuollaista, että aika hyvin lataa. Tulee pieni alamäki, mutta kineettinen energia on apuna. Menee samalla vaivolla. Tämäkin näin. Nyt tuleekin pitempi ylämäki tuossa. Laitan siihen 4 päälle. Auto lähtee aika hyvään kulkuun. Ajetaan sitä hyvää 60. Ja siinä näkee, että keltaisella tai ruskealla tuo sähkömittari eli kulumittari, niin silloin tietää, että siinä vähän enemmän sähköä kuluu, mutta kohta päästään mäen päälle. Aika reippaasti tuntuu vetämään. Nyt päästiin mäen päälle, niin heti on paljon helpompaa tää sähkön kulun. Ja vähän kun tulee alamäkeen, niin voi ottaa ihan jalan pois kaasulta. Tää rullaa kyllä tosi hyvin. Liikenteen mukana pystytään ihan hyvin. Siinä me Pemari meinaa jäädä jalkoihin ihan täysin. Nyt on laittu vepasto päälle, kun on vähän viileämpää ja liikennevaloissa seistään. Ja tämähän on siitä mukava, että tää ei niinku ole tyhjäkäyntiä tässä liikennevaloissa. Että tässä voi lähteä liikkeelle ihan vapaasti kaasua painavalla. 2 on mulla nytkin sisässä, mutta ei kytkin ei ole pohjaan painettuna. Tässä sitten vaan ruvetaan löysää käsijarrua ja lähdetään liikkeelle kohta. Ja niin lähtee kiihdyttämään. Ja täällä taas tuli vihreä, niin homma jatkuu. Sitten laitetaan joltain laitetaan 3 sisään ihan hyvin ja vauhti kiihtyy ihan mukavasti. Siellä on, kun sais näkyä. Taas mennään autot jäähän ihan jalkoihin. Nyt on kaasulta taas jalka pois, kun on pientäkin alamäkeä, niin tää rullaa niin hyvin, ettei tarvitse kaasua painaa ollenkaan. Aika hyvät kierrokset. Ei
mikään hassumpi tilanne. Nyt ollaan vanhalla moottoritiepohjalla ja päästellään sellaista 60. 60 rajoitus, eli ei tässä paljon lujempaa kannattaisi ajaakaan. Ollaan ajettu 13 kilometriä, 1 tolppa ollaan menetetty. Eli tilannehan on aika hyvä. Vielä olisi jäljellä akkuja. No, 20 kilometriä on täyttymässä ja ajetaan sellaista ihan sopivaa liikenteen mukaista vauhtia ja vielä meillä 3 tolppaa 4 on jäljellä, että aika hyvin. Säästeliästi on kyllä ajettu, mutta eipä tuo nyt haittaa. Ihan sää on kyllä aika ankea, mutta kylläpä se tästä kesä tulee reilun vuoden päästä, no ei nyt ihan 9 kuukautta. Eli näin mennään aika hyvin. Nyt on ajettu 27 kilometriä ja 2 tolppaa siellä on jäljellä ja nyt tehdään tällaista pientä välitankkausta täällä venesatamassa ja tankataan vähän lisää samalla kun laitetaan noita veneen pressutelineitä. No niin, ollaan tankattu veneseuran edullista sähköä ja tää lisätankkaus on tuonut meille 1 tolpan lisää, eli kotimatka vajaa 30 kilometriä onnistuu ihan varmaan. Joo, matka lähti käyntiin. Ajetaan 2 tätä mäkeä ylös ja sitten ruvetaan kiihdyttelemään vähän vauhtia kohti Säynät-Salon keskustaa. 40 kilometriä täynnä ja tässä City Marketissa ruokaostuksilla. Vielä on 3 tolppaa eli kotiin päästä. Nyt ollaan kotona ja näyttäisi, että 51 kilometriä ajettu pienellä välitankkauksella. Näkyykö se tässä? Meillä on vielä 3 tolppaa, mutta varmaan menisi kohta 2, mutta kuitenkin tilanne on aika hyvä itse asiassa. Ei tarvii anteeksi pyytää, en sitä penää. Voi olla, että jonkin aikaa haikailen sun perään. Mut tiedän, että vielä tästä horroksesta herään. Enkä kaipaa sun ikiroutaa. Joo, näkyykö sitä 51 sieltä? No nyt, pystyykö tasakin? En kaipaa sun ikiroutaa. 51 kilometriä siellä on, eli aika hyvä tulos. Turha kai mun nyt on enää puhallella hiileen. Istua ja ihmetellä missä vika piilee. Kaikelle on aikansa ja sit se jätetään